kyllä. Sunnuntai-iltapäivän ensimmäinen erä käyntiin siellä. 2 minuuttia kelloa ja ottelijat liikenteeseen. Sieltä lähdetään vahvasti molemmat aktiivisesti potkimaan ja Heikkilä vahvoilla lyöneillä liikenteeseen. Joo, näyttäisi siltä ainakin, että Ignatovic on lähtenyt tälleen niin kuin potkupainotteisesti liikenteeseen. Kyllä. Pisteiden hakemista siellä Heikkilä hieman hakee sitten jalkaa kiinni, mutta siellä huomautetaan jo, että kuljettaa useampi kuin 2 askelta sitten jalka siellä omassa kourassa. Joo, eli jos säännöt on jollekin tuntemattomat vielä, niin tainyrkkeellisenä varsinkin vartalopotkut on isossa roolissa, toki myös potkut päähän. Ja siinä vaiheessa, jos saatat kaverin jalan kiinni, niin jalka kainalossa ei todellakaan sovi sit juosta tässä ympäri kehää minuuttitolkulla, vaan että sulla on lupa ottaa ne 2 askelta eteenpäin, jonka jälkeen sun on niin kuin laskettava siitä irti ja suoritettava sit mahdollisesti oma hyökkäystekniikka sinne vastaan. Sit. Kyllä. Siinä äkkiseltään veikkaisin, että siellä ei ihan Heikkilän nopeus pysynyt näissä Ignatovicin potkuissa mukana, niin sitten koetetaan napata se sieltä kainalosta kiinni. Joo, eli perinteikkäästihän se on niin kuin näin, että se paras puolustus nyt on ehkä se väistäminen, koska silloin päästään niin kuin ilman minkäännäköisiä kolhuja, mutta sitten jos potku halutaan torjua, niin tai nyrkkeilyt perinteisesti omalla sääriluullaan sitten on otettu tuo blokki. Kestää huomattavasti enemmän kuin tuossa kyynärluu sitten, että kyllä. Ja se, mitä kehätuomarit tässä nyt tietysti seurailee paljon, niin on se, että kummalla ne saadut osumat. Joo, että sit jos mikäli se potku nyt on sellainen enemmän jalan nostavaa sinne kaverin kylkeen, niin ei tuomarit huomioi sitä sitten tällaisena merkittävänä osumana kuitenkaan. Että kyllä. Ja sen varjas ehkä katsoisin, että Heikkilä tässä nyt oli ehkä nämä painavammat osumat tuonne kylkiin. Siellä haetaan happea kaikki mahdollinen, mitä kisahallin ilmasta löytyy. Tänään sitä saattaa olla hieman vähemmän tarjolla. Joo. Yleisöä enemmän paikalla. Kyllä. Toivotaan, että vahtimestari on virittänyt ilmastoinnit kondikseen. Kyllä. Tässä ehkä huomasi hyvin, että noissa Ignatovicin potkuissa se lantio tuppasi jäämään vähän tuonne taakkeen. Että ei käännetty ikään kuin loppuun asti sitä potkua, jolloin se jää enemmän sellainen jalannostoksi. Ja se potkun merkitys on ikään kuin vähäisempi. Että sitten taas Heikkilä hieman enemmän niin kuin käänsi tuot lantio tuonne ja saadaan jykevämmät osumat sinne sitten. Nyt saatiinkin kehäkulmalta noin neuvot seuraavaan erään ja lähdetään jatkamaan. Ja nämä eräthän menee nyt niin, että tässä junioriturnauksessa 3 2 minuutin erää. Ja siinä vaiheessa, kun siirrytään tämän ottelun jälkeen noihin yli 18-vuotiaiden aikuisten otteluihin, niin siellä sitten erien pituus kasvaa minuutilla, eli käydään 3 x 3 minuuttia. On ottelun suunniteltu kesto. Ja sieltähän se meni odotetusti sinne punaiseen kulmaan Kristian Heikkilälle ensimmäinen erä. Joo, näköjään yksi tuomareista nähnyt tuossa, että tässä nuo pisteet merkataan tosissaan näin, että erä voittajalle 10 pistettä ja erä häviäjälle sitten se 9 pistettä. Mutta tuossa näkyy äsken, että kun tuolla on 3 arvostelutuomaria, niin 2 näistä arvostelutuomareista oli laittanut Heikkilälle sen. Ja sitten taas yksi oli laittanut Ignatovicille tän, että kyllä, ja tässä voidaan nähdä ehkä se pieni ero juurikin siinä, että et joku kehätuomari siellä saattaa, tai siis pistetuomari saattaa nähdä niin, että potkut on antanut tarpeeksi pisteitä, mitä Ignatovic sinne on hakenut, mutta sitten taas osa on nähnyt, että niin, ei ole niin vahvoja tekniikoita. Joo, just näin. Katsotaan, saisiko aika tälleen niin kuin Heikkilän prässissähän tämä meinaa. Nyt meinaa saada pikku sviippiä sieltä haettua Ignatovic, mutta jää ikävästi sinne piihteihin. Katsotaan, saako Heikkilä siitä sieltä haettiin polvi. No, vähän kyynärpäätäkin uitettiin sinne. Heikkilä luottaa selkeästi vahvasti näihin käsiinsä ja sinne vahvaa potkua perään. Ja Ignatovic taas enemmän pysäytyspotkuihin. Kyllä.
potkuihin ylipäänsä. Tässä on tietysti se, että niinku Heikkilän ei joutunut ottamaan niinku kohtuun vauhdikkaan karsintaottelun tänne ja Ignatovic sitä vastoin vastustajan sairastumisen vuoksi pääsi sitten vapaa taipaleella tänne 4 hengen turnauksen finaaliin sitten, että en tiedä minkä verran painaa Heikkilällä sitten tuo kintuissa se, että jos on jotain pikkukolhua tullut, että katsotaan ikään kuin ne vähän varmemmat osumat sinne ennemmin ja lähdetään lyömään enemmän sitten. Mutta. Ja tässä hidastuksessa näkyy sieltä Heikkilän lyönnit olevan hyvin läpi sinne. Joo. Ja se blokki alkaa hieman nousemaan sinne pikkuhiljaa. Aletaan pääsemään vauhtiin. Joo. Ja punaiselle kulmalle menee tämäkin erä ilmeisesti sitten. Kyllä. Tarkoittain sitä, että tota, katsotaan nyt, nähtäisiin noin viralliset, että onko tässä sama homma, että onko 2 tuomaria, onko mennyt yksimielisesti sitten, että kaikki olisi laittanut tähän punaiseen kulmaan tämän kakkoserän. Ja sieltä 3. ja viimeinen erä käyntiin. Ja sinnehän se blokki nyt alkaa eri tavalla nousemaan. Ja sen ansiosta mahdollisesti jopa sitten, niin siellä on kaikki tuomarit pistänyt tämän edellisen erä Heikkilälle. Joo, nyt näkyy, niin kuin mietin jo hetken aikaa, että menikö itältä ohi jotenkin. Mutta nyt on tilanne se, että... Ja Heikkilähän siellä lähtee. Kyllä, hakee vauhdikkaammin ja saa hyvät pihdit sinne ja pääsee hakemaan polvia. Noin. Mutta tämä tosissaan pistetilanne nyt tarkoittaa sitä, että Ignatovicin ainoa mahdollisuus on sitten joko käyttää tota luvun laskulla. Joo, luvun laskulla, jolloin saisi itselleen niin 10-8 menee tämän erän tai sitten hakee keskeytysvoitto tästä, mutta että... Noinko on nuorella miehellä enää aseita siinä niin, kohtaa? Niin, tässä on kuitenkin lyhyt oi, sieltä hienosti haetaan kyynär, vähän lopettaa kesken, vaikka ei tuomari tullut väliä. No ja luvun laskuhan sieltä tuli sitten Ignatovicille, että... Vähän jotenkin jätti jännästi kesken, että luuli varmasti, että siellä kehätuomari jo tuli. Kerkes huutamaan jotain sieltä keskeytystä, joo, mutta... Kyllä, mutta että... Siinä vaiheessa vasta lopetetaan, kun tuomari selkeästi tulee niin kuin fyysisesti erottamaan ottelijoita siinä. Et, oi, sieltä hienosti potkastaa jalkoja alta tästä jalan kiinni ja tosta. Mikä ei ainakaan varmasti niin kuin helpota tätä Ignatovicin taivalta tässä. Et sitten kun on hävitty 2 erää ja käyty luvulla tossa noin, ja sit kun vielä joudut keräilemään kamoja tuolta karvaksen pinnasta, niin tota... Ei ainakaan itsevarmuus niin kuin kohene siitä. Että. Kyllä. Heikkilä hakee erittäin vahvasti ja osoittaa olemassa selkeästi parempi ottelija tässä kohtaa. No niin sanotaan, että mä luulen, että tässä on iso merkitys on myös sillä fysiikalla ehkä kyllä. Nyt. Varsinkin niin, kun mennään lähiotteluihin ja katsotaan potkujen painoa. Kyllä. Et vaikka samas painoin se ollaan, niin jotenkin se tuntuu, että niin kuin Heikkilällä se paino on ehkä sitten jossain tuolla lihaksissa, niin mennään joo, ja näin saadaan sitten 3. erä päätökseen, ja aika selkeästi tämä nyt kaiken maailman matematiikan mukaan pitäisi punaiselle kulmalle Christian Heikkilälle mennä, ja hän pääsee tästä sitten jatkamaan. Kyllä, mutta Jesse Ignatovicilta joka tapauksessa hyvän vastuksen tarjos sinne, ja vaikka selkeästi jäi viimeisessä erässä alle kynteen, niin ei lopetettu kesken, vaan siellä vaan ikävää kyynärpäätä kolahtelee sinne keskelle naamataulua, niin silti jatkettiin loppuun asti, että ei tullut sellaista. Oli joo, ei siinä niinku sellaista luovuttamisen meininkiä kyllä ollut. Itse asiassa tuo äskeinen tilanne, kun tuosta hidastuksista katsoi, niin siinä oli ehkä tuomariltakin vähän sellainen epäselvä, että näytti ensin tuossa tulostilanteeseen, jolloin Ignatovic mahdollisesti lopetti sen takia sen, mutta sit jäikin siihen niinku tosi lähelle ikään kuin tulematta. Et se oli ehkä vähän sellainen epätavanomainen tilanne. Punaiset hanskat tästä turnauksesta lähtee. Kaikin tuomariäänin Krestiä edustavalle punaiselle kulmaukselle Christian Heikkilä! Ja näin Heikkilälle sieltä sitten. Vahva nuori mies, joka varmasti tulee
pääsee aikuisten tuota sarjaan ottelemaan, niin varmasti tulee. Joo, tuottaa sielläkin kyllä niin kuin varmasti murheita siellä sitten. Sitten mielenkiintoista on se, että tuossa kun otetaan muutama vuosi lisää, niin nouseeko painoluokka sitten, jäädäänkö tuohon 7-1 vai alkaako tarttua jo niin paljon, että pitää nousta tuonne 7-5-8-1 mahdollisesti. Kyllä.